varottaa, jäätyy sulta sydän. Lämmitä ei rakkautes, tuosta vaan mä huoli en. Kuitenkin tullaan ja kadotaan. Justiinsa se. Devisolde. Et jos sä lähestyt jotain ihmistä, niin yritä nyt ees vähän niinku, vähän sellaisia pieniä ja vähän saa niinku ehkä jopa kehua sitä ihmistä, kelle sä puhut ihan vaan sen takia, että se on niinku kivaa siitä ihmiseltä. Parsonilta. Laattopisteen Shop in Shop -myymälät täydentävä. Mä oon ite kanssa tehnyt musaa. Jos sulla on millään aikaa, niin voit sä tsekkaa ton yhden biisiaan. Punaista kannattaa vain laivoissa. Varaa helppo hiihtoloma osu. Oh, fuck it. Joo, ja sit et jengi laittaa ei ees se, et käy kuuntelee. 7. Raahe miinus 2, Itä 4. Jag är samma gamla vanliga. Vår kurt i bilar automatiska, de är tragiska. 3, Itäkaakko 4, he 3, sädettä 6. Kemi 1, miinus 3, Itäkaakko 9 ja ajos, lämpötila miinus... Meriveden korkeus... 10 senttimetriä, Oulu 32... Raahe plus 28, Pietarsaari plus 26, Vaasa. Aamulla en olisi arvannut, että iltaisella työpaikkaa on palannut, kun tulen töistä. Niin. Föglö plus 8, Hanko plus 18. Uusinta, perjantai. Pelataan kolmatta erää ja se kuudetta peliminuuttia. IFK siirtyy he... Kuuntele sinäkin äänikirjoja. Ykkösketjussa voimin Juha Jääskä otti katkoon pun... Pumpi päälle. Arki pyörii. Lainatarjous. Lähitapiola.fi. Aamiainen. Mente. Donde quiera que hayas escuchado mi gente. Ya no soy... Ja tästä vielä liikennettä. Yrittäjä, mitä jos voisit käyttää energiasi yrittämiseen? Näin makeeta seuraa mulla ei ole. Oletonta ja kustannustehokasta. Pidetään pelaaminen ilon puolella. Pastan, pikaisen pizzan ja... Pelikas on voittanut 14, joten erinomaisella saldolla me nuorta.